valittaa, että ei edes valiteta silloin, kun olisi tilaisuus. Kurkutetaan vaan sohvan nurkassa mököttämässä. Tuskin tämä mitä auttaa. Ei myö auta valittaa. Tuskin tämä mitä auttaa. Ei
päivässä 8 kertaa. Turhia urheilu-uutisia eikä mitään kulttuurista. Sulkavan kunnan työntekijät eivät viihdy työssään. Pidon voima ei pidä heitä ja hengät limaa kiertää. Tuskin tämä mitä auttaa. Ei myö haluta valittaa. Tuskin tämä mitä auttaa. Ei myö haluta valittaa. Mainitaan vieläkin pari asiaa. Mainitaan pari asiaa. Turha ravintola on pitää auki 5 jälkeen, kun ei siellä koskaan käy ihmisiä. No kuka sitä niin myöhään? Ainut paikka, mihin kyllä olisi tunkua, on paikallinen vuodeosasto. Ja sekin taitaa kohta sulkeutua. Ärsyttää, kun ravintolassa tarjotaan vain possua. Kaipaisin muuta, vaikka raikasta salaattia. Tai palaveria ja tofua. Mikään ei ole enää niin kuin laiton aikaan, kun saappaat jalassa siellä tanssittiin. Sulkavallakin oli paljon ihmisiä, ainakin 10 000. Sulkavalla on liian vähän koiria. Sähköpankki, poliisi ja terveydenhuolto pois. Palolaitoskin, kuka ehdottaa voimoissa. Ihmiset juoruavat, puuttuvat toisten asioihin. Ohittavat autot, kiilaavat maan eteen. Henkensä edestä joutuu ajamaan mutkaisia teitä. Tukireikat pöllyttävät, mutta ei näe mitään. Hirvet pomppivat uskon seassa ja parantavat liikenteen. Miksi en ehdestämään suloista mäyrää? Taajama-kyltti näyttää aivan aakkosbussilta. Tuskin tämä mitään auttaa. Ei myö haluta valittaa.
elämä, sää ja se, että Sulkavalla on liian vähän kissoja.